Lappu rintaan, nyt mennään tosissaan. Suvaanossa vedetään ympiö valmis. Hyvältä näyttää. Tää ei mennyt ihan nappiin tää sun... Ei, mutta tääkö henkistä sodankäyntiin. Kauhee kaari oli. 17-12, siitä on hyvä lähteä, se on pohjat. Aika on raju. Muka tennistä ja golfia käy pelaamassa. Kotona Sirpalle ilmoittaa, mä lähden heitä keihästä ja työntää kuulaa ja kiekkoa. Paranee. Allikauden mun rupee kulkee sit. Yliastuttu sektorista on ulos. 20 meni puhki. Nyt mä laitan kaikki peliin. Kyllä! Se on niin ulkopuolella. Ei ole! Viivalle tuli alas! Se on niin sektorin ulkopuolella kuin vaan voi olla. Riittää, että osuu viivaan. Eihän toi nyt... Henniksen säännöllä. Tää laitetaan sulkuihin. No niin, tää meni selvästi sulle. Ei noinkaan kumputtamista. Mä oon täällä ollut kuitenkin joka kesä heittelemässä. Niin on joo, kyllä mä tiedän. Nyt sä saat sentään kuitenkin keskelle sektoria. Jotenkin ei lähe kyllä, taisin sanoa, että mä luulen, että lajivalinta on ollut ihan oikea. Mikä tässä voisi saada vähän voimaa? Tää tuntuu jotenkin niin avuttavaa. Nyt on myöhäistä, se kuntosalit sitä saa. Se on aika hyvä. No 20 raja, niin se on vähän kaukana vielä. Nyt ollaan samoilla metriluvuilla jo. Tuossa kiekkoheitossa oltiin kuitenkin vähän eri planeetalla. Eikö se ollut toi? No nyt ruvetaan puhua mittamiesten kanssa. Eikö se ollut tää tässä? Joo. Siis se kuulohan meni jo aikaisemmin ja nyt se näkökin meni. Ja nyt on paineet kovat. Viimeinen heittokierros alkaa Jari Litmanen. Hänellä on varma hopea. 20 000 päinen yleisö. Hurraa seisauteen tälle suomalaiselle. 8 päinen yleisö. Siitä lähtee jo nyt mennään pitkä. Niin ei taida riittää. Nyt on kyllä pieni pettymys. 10-7-2. Ei riitä. Onneksi olkoon tästäkin lajivoitosta. Eli 8 plus 4 on 12. Se oli ihan omalla metrilukemalla tässäkin lajissa. Mikä seuraava laji? Otetaan keihän heitto. Kaksi nolla tappiolla. Viimeinen laji. Pitää tuplata kuitti. Seppo Perkule! Nyt tarvitaan oppia. Onks jotain hyvä vinkkiä? Tää on just niinku mitä mä kaipasin. Eli tässä on nyt se keihäs ja tää pitäisi saada mahdollisimman pitkään. Keihän tavallaan se lähtee käistä, niin se pitää lähteä noin. Puhutaan keihää hallinnasta lässyllä no TV-kommentaattorit. Yksinkertainen laji, joka on tehty hirmu vaikeaksi. Kiitoksia. Nyt teoriaa opiskelu on opiskeltu ja nyt se on miehestä kiinni ja tästä keihästä. Teemu! Onko toi Seppo räti? Meillä on tuplataan kuitti! Ei tää voi olla totta! Seppo. Ai Seppo on sun neuvon. Se on ainoastaan mun. Ainoastaan mun. Perustekniikka yleensä on erittäin niin yksinkertainen. Aina pitää olla kepinkärki puhas, kun sillä rupeaa työssä. Kato, tää lähti paremmin jo. Tuo nyt oli enemmän kuin olisi persettä pyyhkinyt tuo veto. Sopivasti alaa kautta koukata. Omasta mielestä vähän räväkämmin. Se oli hallinnassa nyt tuo keppi, mutta se oli niin tässä näin. Joo. Tässä on tuo silmäkulma. Ei tässä voi pärjää, kun tuollainen mentori on tuollainen. Vähän voisit nostua. Yksi hyppy vasemmalla jalalla ja töks sitten kiinni. Kato! Yliastut! Vuoden yliastuja näköjään. Nyt mä näistä ihan päin helvettiin, kun miettii liikko. Kato, jumalauta. 30 meni rikki! Lähti pystyyn! Se vielä tuolla jäsenellä männö vähän keppi pystyy. Perkele, jos olisi olokapia kunnossa, niin näyttäisin, miten 50 männä ilman vauhtia paikalla. Tuolla ikävä kyllä on voittajan tulos. Se ei ole mikään häppöinen, mutta
sovittiin, että kuka voittaa keihän, niin voittaa tämän kokonaiskilpailun. Ja Litti tällä kertaakin voitit tämän hienon lajin. Ja tässä on muuten voittajalle sitten palakintoja. Ihan virallinen Söylin kisoista 88. Viktor Jersukovin kilpailupaita. Se tarttu joskus aamu 4-5 aikaa. Suomen aikaa vai Söylin aikaa? Ihan Söylin aikaa. Kiitoksia. Mikä helvetin luuppiin tuossa pitää tuijottaa.